Yksi kysymys, toivottavasti se tulee sinne. Että teillä on erittäin myönteisiä kokemuksia tästä kuntien kanssa yhteistyöstä, niin onko tätä hyödynnetty sitten tätä osaamista niin kuin muilla alueilla kuin tässä liikunta-alueella? Onko teillä siitä kokemuksia tai onko se jotenkin siirrettävissä myös muuhun yhteistyöhön tai muille aloille? No mitenköhän mä tähän nyt vastaisin? Siis, vastaan nyt myönteisesti. Joo, siis se ehdottomasti on siirrettävissä. Mä uskon, että siis tämän tyyppinen ohjelmayhteistyö, jossa tehdään niin kuin rakenteita sen terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseksi, niin se toki on siirrettävissä myös eri ikäisten ihmisten hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen. Totta kai silloin ne yhteistyökumppanit hiukan erilaiset. Mutta että kyllähän tässä kysymys on siis yhdessä olosta, osallisuudesta, elinikäisestä oppimisesta, sen mahdollisuuksista, ravitsemuksesta. Hyvin usein näihin tähän liikuntatoimintaan liittyy myös ravitsemukseen. Neuvonta on ehkä aika juhlallinen nimi, mutta siis keskustelua hyvästä ravitsemuksesta ja liikunnasta yhdessä. Liikuntaneuvonnasta, josta on aika paljonkin nyt puhuttu, niin se palaute, joka meille on tullut näiltä iäkkäiltä ihmisiltä, on se, että he ovat nimenomaan arvostaneet sitä, että liikuntaneuvontaa ovat tehneet koulutetut omanikäiset vapaaehtoiset. Ja tämä on minusta myös sellainen valtava resurssi niin kuin kunnille, jos tähän vakavasti suhtaudutaan. Että se on tietysti sitten, heitä pitää kouluttaa ja tiedetään sitten ne rajat, missä silloin liikutaan, mutta siis, että vapaaehtoistoiminnalla voidaan siis myös neuvontaakin järjestää, niin kuin hyvin monet muut järjestöt, jotka täällä on, niin hyvin tietävät. Tämä sopii hyvin sen vanhan tutkimustuloksen mukaan, että parhaat ja pysyvimmät liikuntamuutokset saadaan niin, että siinä on tätä vertaisporukkaa mukana. Joo, tässä jossakin porukassa, johon sä meet muustakin syystä kuin siitä liikunnan syystä. Toinen, täällä ei ollut mitään suoria muita kysymyksiä, mutta toinen minusta mielenkiintoinen havainto oli tämä, että nämä pienituloisemmat hyötyivät tästä toiminnasta eniten. Ja meillä on noista yhteisötason ohjelmista myös samanlainen kokemus, että nimenomaan niin kuin vähemmän koulutetut, huonommassa sosiaalisessa asemassa olevat hyötyy tästä palvelujärjestelmästä enemmän kuin paremmin koulutetut. Että varmaan ne paremmin koulutetut hoitaa sen asiansa muutenkin, mutta jos on kunnolliset palvelujärjestelmät, niin se tukee nimenomaan tätä porukkaa, joka ei niin oma-aloitteisesti ehkä lähde Joo. mukaan. Joo, ja sitten pitää muistaa siis se, että kyllä meilläkin tuli esille kaksi estettä. Toinen on se, että ei pääse paikalle, eli kuljetusongelma. Toinen on se, että liikuntatoiminta on maksullista, ja siksi juuri tämän tyyppinen toiminta, joka ei ole maksullista, on tärkeää. Joo, aivan. Sepolla on tähän kommentti. Joo, mä vielä alleviivaisin tätä asiaa siinä mielessä, että niin kuin toi Päivi totesi edellä, niin 80 vuotta täyttäneiden suomalaisten tai Suomessa asuvien ihmisten lukumäärä ennustetaan kasvavan kaksinkertaiseksi kahdessa vuosikymmenessä. Ja monien asioiden ennustaminen on vaikeaa. Tämä on sitä helpoimmasta päästä. Nämä niin kuin kaikkein vähiten menee pieleen, tämän tyyppiset ennusteet. Et sitä voidaan pitää nyt aika lailla niin kuin selvänä asiana, että näin tulee tapahtumaan, ainakin kutakuinkin. Ja jos nyt ajatellaan, että toimintakyky on aika pitkälti sitä, että on semmoinen slogan kuin use it or lose it, eli käytä tai menetä se. Ja se on tämän liikkumisen osalta, joka on sitten taas niin kuin kaiken muun, tai suuri osa muusta toimintakyvystä rakentuu sen varaan, että ihminen pystyy liikkumaan paikasta toiseen ja olemaan aktiivinen, niin tietysti tämä on hieno saavutus, että 50 000 ihmistä on osallistunut ja 25 000 uutta heistä, mutta että kyllähän se niin kuin tavallaan on aika pieni osa sitä tehtäväkenttää, mikä meillä on edessä. Ja jos ei tässä nyt jotenkin saavuteta ihan merkittäviä edistysaskelia tai mieluummin harppauksia, niin kyllähän tässä tämän hyvinvointiyhteiskunnan taloudellinen ja sosiaalinen ja muu kestävyys asettuu kovalle koetukselle.
Joo, siis mä voisin nyt jos sanoa tässä, että se rahoitus, jolla tätä ohjelmaa on viety eteenpäin, niin sillä ei kovin montaa lonkkamurtumaa hoideta. Et suhteessa siihen siis, että ne panokset ei tarvitse olla kovin suuria, jotta saadaan paljon hyötyä. Mutta tietenkään me ei voida osoittaa, että Voimaa vanhoiten ohjelma olisi välttämättä nyt sitten estänyt lonkkamurtumia, koska tämä on oikeaa elämää eikä tutkimusasetelmia. Toinen ehkä mielenkiintoinen havainto oli tämä, että onko tämä toimintakyvyn paraneminen nyt pysähtynyt. Ja se liittyy nyt tähän Sepon esille ottamaan asiaan, että aikaisemmin kun ihmiset on elänyt pitempään, niin se toimintakyky on myöskin parantunut. Mutta nyt jos se toimintakyky ei oikeasti enää parane ja tätä porukkaa tulee enemmän lisää lähivuosina, niin se voi kärjistää vielä tätä ongelmaa. Ja sitten mä vielä ehkä nyt, jos tässä on joku sekunti aikaa, niin sanoisin sen, että eihän tämä iäkkäiden ihmisten liikkuminen ole mikään vain iäkkäiden ihmisten juttu. Että tässäkin on pystytty siis samalla myös lisäämään myös keski-ikäisten liikkumista tämmöisillä äiti-lapsi menee lapsen kyydissä niin kuin kuntosalille tyyppisellä toiminnalla esimerkiksi. Tai sitten sillä, että ollaan niin kuin lukijoiden kanssa saatu tehtyä yhteistyötä, niin liikuntakurssi on ulkoiluystävä koulutus ja siihen liittyvä tämmöinen iäkkään ulkoilukaverina toimiminen, että tavallaan eihän nämä ole niin kuin toisistaan erossa olevia asioita. No niin, kiitoksia tästä. Ja nyt meillä on siis taukojumppa, joka tapahtuu tässä. Onko Heini jossakin?